Moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Täytyy heti video alkuun todeta, että kyllä on ihana, kun autossa on vepaasto. Meillä siis tämä on ensimmäinen auto, missä meillä niinku on vepaasto. No on tämä nyt ollut meillä jo. Kauan tää on ollut meillä? No on tämä ollut. Vepaasto on semmonen, että se lämmittää tämän auton. Sä pystyt tuolta sisältä painaa napista ja sitten alkaa auto lämpenemään ja sitten se lämmittää täältä sisältäkin. Rasmus sairastui viikonloppuna. Mä vähän enteilin tämmöstä perjantai-iltana. Meillä oli siis perhepäivä perjantaina ja mä vähän ihmettelin, että iltaakohan, että jotenkin ei nyt ihan oo niinku ok. Hän on kipeänä ja mun hupilaisena tänään ainakin. Ollaan menossa hakemaan kauppatilausta tällä kertaa Sittarista, koska Prismasta ei enää saanut tälle päivään. Tää Sittarin noutopiste toimii vähän eri lailla mitä Prisman noutopiste. Tänne kun sä tuut, niin sä pistät eli me lähdetään jo. Sä pistät tekstiviestin numeroon, mikä on tuossa seinällä, ja sit sä ootat tässä, että hän tuo sun ostokset ja hän siis kantaa ne auton peräluukkuun. Kotona olla. Olipa kätevä kaupassa käynti. Jaksatko sä kantaa sen? No niin, kannat sä se kassi sisään. Mäpä näytän nyt ekana, kun mä pistän nää pakkaseen. Petri on nyt ostanut töihin evääksi tämmösiä Finduksen valmisaterioita. Nämä on kuulemma ollut kans ihan hyviä. Pasta Alfredo, lihapyörykät ja grillipihvit. Tässä samalla kun näette, että mitä me sieltä kaupasta oikein tilattiin, voin paljastaa ihan perusjuttuja, niin kerron teille, että mitä me syön tällä viikolla. Meillä on näistä aineksista niin 5 eri ruokaa suunniteltu. Ensimmäinen on mureke plus perunat ja salaatti. Sitten on butter chicken. Sitten hernekeitto itse tehtynä. Tää jäi tekemättä silloin 1 viikko aikaisemmin, niin tehdään se nytte. Sitten on makkarakastike plus perunat ja uunifeta pasta. Tätä uunifeta pastaa ei ole tehty, siis ollaankohan me kerran aikaisemmin tehty uunifeta pastaa ja nyt sitten ajateltiin, että testataan, miten tää toimisi lapsille. Kanaa, sitten kreikkalaista jogurttia. Tämän ohi äsken näyttää. Mä ajattelin, että tehdään butter chickenia tällä viikolla, niin ostettiin siihen tämmönen valmis purkki turkkilaista jogurttia ja sitten tehdään joku ilta pannukakkua, niin siihen Petri oli ottanut tämmösen pursotettavan kermavaahon. Sitten viimeisessä pussissa oli vaan leipää. Näistä menee yli puolet pakkaseen. Jätettäisikö tuo vaikka nyt kaappiin ja sitten toi limppu. Nämä ostokset maksoi yhteensä 147 € ja 30 senttiä. Tämän päivän lounas minulla on mun eilen aamulla tekemiä pinaattilättyjä ja sitten siinä on nokare, oliko tää nyt turkkilaista jogurttia. On hyvää. On hyvää. Puolukkahillo oli loppunut, niin jotain kostuketta vaatii. Niin tää itse asiassa toimii aika hyvin. Kello on 12.01. Rasmus on nukkumassa. Nukkutaan aamuna tosi myöhään, mutta nyt selkeästi väsyttää, kun on vähän puolikuntoinen, niin meni jo päiväunille. Tää vlogi, mikä tulee tänään, niin siinä on nyt 6 eri kielelle tekstitys. Mun normaalina työpäivänä mä en mene siis yleensä päiväunille, jos ei ole jotain poikkeuksellista, mutta yleensä silloin, jos Rasmus on kotona niin kuin näin kipeänä, niin sit meen. Ja mä huomaan, että mua siis alkoi väsyttää vaan entisestään, kun mä menin maate. Oikein piti repiä itteni ylös, mutta ei se auta. Ei muuta kuin hommia siivoo kodaria. Rasmus nukkuu mega pitkät päikkärit, annoin nukkua. Mä ajattelin, että tekee hyvää, kun on puolikuntoinen, niin nukkua. Ja nyt täällä on sitten vauhti päällä. Minä käytiin 2 kahvit tuossa 3:30 kähämässä, kun tosiaan Rasse nukkui, niin mä sitä ajattelin, että en viitti tulla kolistelemaan. Ja miten mä keitin niin laiha kahvit? Oikein harsytti juosta kahvia, kun se ei maistunut kahville. Osa teistä varmaan muistaa, kun ostin tuossa jo joku aika sitten ne syyskasvit tohon terassille. No. Tää reppana näyttää tolta, mutta kattokaas noita, mitkä on tuolla. Niin kuin nämä. Oh jee, tyylikkään näköiset. Mennäänpä Rasse sisälle.
Ja sitten nämä kruunaa kaiken. Mä innostuin ostamaan nuo ehkä vähän liian aikaisin silloin, koska enhän mä oon niitä sitten muistanut kastella. Ja tässä oli kuitenkin niin lämmintä pitkään ennen kuin alkoi nämä kylmät. Oi, onpas mä vaale. Laitan ruoan tulemaan nyt ihan ensimmäisenä. Mulle iski laiskuus. Mun piti tehdä mureketta, eikö siis perunamuussia murekkeen kaveriksi, mutta en jaksanut alkaa kuoriin, niin mä vaan vähän pesasin perunoita ja keitän kokonaiset perunat. No jää, laitetaanpas pannu takaisin sitten laatikkoon. Meinasin noita sipuleita vähän paistaa tuossa ennen kuin laitan murekkeen sekaan, mutta eihän meillä olekaan sipulia. Ei ollut viimeksikään kaloin tekee ruokaa ja ei muistettu nyttekään tilata kaupasta. Petri tuli kotia töistä, melkein niin läpsystä vaihto, mä lähden käymään. Mä haluan nyt käydä kahtoon ainakin tuohon keittiön pöydän niin ulkopuolella olevan terassin pöydän päälle, niin uuden tommosen kallunan. Ai. Aloitetaan rustasta. Onks kellekään muulle käynyt tälle syksyyn tälle ihanasti, että oot ihan innoissaan ostanut jo pihalle noita syyskasveja ja sitten ne on jo kuollut. Kävin K-Rauhassa, josta kurvasin sitten Tokmannille ja Sittariin ja tiri, Sittarista ostin, kuulkaa nyt sitten. Nyt jos mä nämä tapaan, niin mä en oikeasti enää osta yhtään mitään. Mutta mä ajattelin, että nyt voisi olla niinku parempi mahdollisuus saada pysyä noi hengissä, koska on pakkasta, niin ei tarvitse kastella. Sisällä käyty sen verran, että söin sitä perunaa ja mureketta ja vaihoin alukerraston päälle, ettei paleillu. Nyt pihalle. Hei! Ja mihin sä lähet? Älä mene sinne. Mihin sä menit? Alma. Alma tänne. Tänne näin. Ei sinne. Omalla pihalla pysyt. No haluatko sä mennä sinne? Mä tässä vähän mietin semmoista, että milloin niin olisi se aika, kun vois näihin tuijiin laittaa valot. Yritin katsoa YouTubesta jotain mun vanhaa videota, että milloin mä oon laittanut. Mä löysin yhden ja siinä mä olin laittanut ne vasta joskus marraskuun loppupuolella. Niin sit mä yritin ehtiä toista, että olisinko mä laittanut ne joku vuosi aikaisemmin. Mut nyt vaihdetaanpa tähän vähän niinkö kivemmän näköiset. No ai, miten tuli kivaa. Tähän mä ostin tämmösen niinkö isomman, missä on useampaa eri väristä kallunaa ja sitten tohon mä ostin tommosen pienemmän. Tähän mulla nyt ei oo mitään ruukkua. Olkoon se tossa tässä näin. Ehkä vähän kivempi kahtella tuosta niinku keittiön pöydässä tähän, kun on tommonen niinku nätti kalluna istutus tossa, kun sitten tommonen kuivunut ja kuollut. Täällä on kaikki ihan jäässä. Kaikki ihan jäässä. Onko hiekka jäässä? Itse kun oli loppunut nämä isommat kynttilät, ei ollut näitä. Nämä sopii nimittäin paremmin tähän isoon lyhtyyn, mutta laitetaan nyt tämmönen pienempi kynttilä. Tässä on valokki. No niin, on valot. Mä kahtoin just, että siinä on valot. Se on hyvä, kun täällä on aika pimeä. Kyllä nää niin melkein kohta huutaa valoja. Aika pimiä tässä etupihalla.
noin pieneen tilaan meni Borealas. Jes, saatiinpa hyvin aikaiseksi nyt. Mä vähän tätä päätyäkin nyt siivosin ja vaihtelun vuoksi käänsin noin kierrätysastiat tähän toiseen reunaan. Nää on ollut kyllä hyvät. Tuohon voisi olla kiva tuohon nurkkaan nyt joku semmonen niinku pylväsmäinen, semmonen joku viherjutsku. Mä menin sisälle ja katsoin tästä ovesta ulos, niin nyt mä muistan, että minkä takia ne oli tässä. Nimittäin kun tästä ikkunasta katsoo tänne, näin, niin sit sä näet heti ne roskikset, mutta kun on tässä reunassa, niin ne on vähän niinku pois silmistä. Niinkö näin? Niin tästä kun sä katsot tuonne, niin ne ei niinku ihan hyökkää silmiin. Hyvää huomenta. Kattokaapa mikä auringonpaiste ja upea ilma täällä on. Vau. Ihana ilma. Vitsi. Aamu aloitetaan Almankaa lenkillä täällä takaamme. Tässä Rasmus pääsi tänään päiväkotiin. Aluksi oli vähän silleen, että mä en halua mennä, mutta sitten kun päästiin päiväkodille, niin aivan innoissaan. Mutta ymmärtäähän tuonko... Oi vitsi, mikä aurinko! Ai että... Ymmärtäähän tuonko syysloma takana, ei sitten ollut vähän kipeänä, niin me jatketaan Almankaan lenkkeilyä. Täällä aivan mahtava saa. Aika kirpsakassa kelissä ja arvakkaa kuka ei ottanut hanskoja. Kiitos todella paljon, että katsoit tämän vlogin. Oikein mukavaa päivää sulle. Nähdään huomenna. Moikka!